Evon retkeilyalueelle on laadittu maankäytön ja matkailun yleissuunnitelma, jonka pohjalta lähdetään viemään yleiskaavoitusta eteenpäin. Ja yleiskaava laaditaan Hämeenlinnan kaupungin kanssa yhteistyössä. Kaavoitus on maankäytön suunnittelua ja yleiskaava laaditaan koskemaan koko retkeilyaluetta. Ja siinä tunnistetaan ja yhteissovitetaan alueen luontoarvoja, kulttuuriympäristön arvoja, alueen retkeilyyn ja virkistykseen liittyviä toimintoja ja niiden kehittämisedellytyksiä ja myöskin sitten mahdollistetaan näitä uusia matkailutoimintoja. Lisäksi kaavoituksen yhteydessä laaditaan vaikutusten arviointia ja myöskin laajoja selvityksiä. Kaavoituksella esimerkiksi etsitään rakentamiseen parhaiten soveltuvat alueet, mutta sitten myöskin ne alueet, mitkä tulee erityisesti jättää rakentamisen ulkopuolelle. Ja yleiskaavoituksen jälkeen me siirrytään tarkempaan suunnitteluun, eli sitten laaditaan näille muuttuvan maankäytön alueille myöskin asemakaavat. Metsähallitus on jättänyt Hämeenlinnan kaupungille nyt kaavoitusaloitteen ja yleiskaavan laatimiseen yleensä menee semmoinen parisen vuotta ja sen jälkeen tosiaan laaditaan vielä ne asemakaavat, eli kokonaisuudessaan kaavoitukseen menee joku 3–4 vuotta. Valtion retkeilyalueet on ulkoilulain mukaisia ulkoilu- ja virkistysalueita ja tarkoitettu myös sit matkailukäyttöön. Evon retkeilyalue on tuommoinen Kanta-Hämäläisessä vaihtelevassa maastossa oleva metsäalue, karuja männiköitä, reheviä kuusikoita, 4500 hehtaaria, pieniä metsälampia, ne on humuspitoisia semmoisia, todella vaihteleva, mutta hyvinkin perinteinen ja normaali tavallinen kantahämäläinen metsäalue. Evolta löytyy tällä hetkellä noiden luontopalvelun tuottavien maastopalveluiden lisäksi, jotka on polut ja nuotiopaikat, laavut, sen sellaiset. On kahvio, kioskikahvio on Jämisjärvellä, sitten Evo-keskuksella Hämeen ammattikorkeakoulun muita palveluita. Täällä on vuokrakämppiä, voi vuokrata oman järven vaikka kalastusta varten, voi metsästää, pyöräillä, nimenomaan maastopyöräillä reitit on olemassa. Kovinkin monenlaista puuhaa on, mitä täällä voi tehdä. Evolla toimii tällä hetkellä 2 matkailuyritystä, Evon luonto-osakeyhtiö ja sitten Pikkuapaja täällä Niemisjärvellä. Kaavoituksen ja kehittämisen tärkeimpänä lähtökohta on majoituskapasiteetin kasvattaminen, lisärakentaminen, että saadaan lisää vuodepaikkoja. Ja vuodepaikkojen jälkeen, kun niitä on saatu, niin pystytään tuottamaan enemmän sitten jalostetumpia matkailupalveluita. Kaavoituksen aikana valmistuttua rakennusoikeudet Metsähallitus tulee vuokraamaan sitten edelleen ja ei tule missään tapauksessa itse rakentamaan niitä, vaan se on yksityinen investointi sitten.